Kissakevennystä siinä. Siinä on nessukka sitten. Vai olisiko semmoinen kuin nessukka kevennys? Kivennys. Tohon se päätti iskeytyä taas. Jaha, kun mä tulin kotiin, niin siihen se iski levyksi. Ja nyt se tuhoaa mattoa, niin kuin se yleensä tekee. Tuo on kaikki Nessun tekemä. Niin. No kun mulla ei ole sitä puuta vielä. Ei ole puuta vielä sitten, niin Niin. Pitää Nessukalle semmonen puu hankkia tosiaan. Tuo sohva, se on saanut olla, no se nukkuu tossa aina. Siinä on vähän karvaa. Ja sitten tuolla. Tuossa keskimmäisessä se ei tykkää, se kaataa sen aina ympäriinsä. Mutta on saanut vielä olla suhteellisen ehjänä tää sohva. Ja sit mä oon suojannut, kun se hyppää tähän, niin mä oon suojannut sen tommosella peitolla. Mutta ei ole sillä niin kuin repinyt kyllä mitenkään mistään vielä. Ja on muistuttanut sitä aina, kun se meinaa sitä kynttä käyttää, että ei niin sitten niin tuhoa uutta sohvaa. Niin. Susta puhuta, joo. Nessukka. Joo. Tei kai siinä sen. Lyhyt video suoraan LBR-ryhyn tästä näin, niin edelleen testissä siis tää. Kokeillaan tästä puhelimesta suoraan. Tää nyt tulee 4K 60 freimiä, että miten selviää LBR:n jakeluverkko, niin se nähdään nyt sitten kohta. Täältä, tähän, vai mitä ne sukka? Kato kameraa. Noin. No niin. No niin. Oh, on se ihana kissa. Hei, hei.